Tänään pääsemme tutustumaan keramiikkataiteilijan työhön. No, mä oon Eeva Spuv ja tää on Udunpara keramiikkastudio Helsingin Kalliossa Arlan talossa. Mä oon ollut 25 vuotta tässä näin ja vahingossa jouduin Kallioon ja jotenkin vaan jäin tänne sitten. Tää on tosi hyvä paikka nykyään. Mä oon tässä 2 leipomon loukussa. No, mulle toi maisema on ihan mielettömän tärkeä. Mä tykkään siitä, että mä näen pitkälle, kun mä työskentelen ja ei ole mitään taloa tiellä ja aina näkee sään ja näkee maailmanmenoa tuosta ulkopuolella. Eeva kokee, että saven kanssa työskentely on juurruttavaa ja auttaa se pysymään maan pinnalla silloinkin, kun ajatukset lentelevät ympäriinsä. Joo, ja musta tuntuu, että monet ihmiset, jotka valitsee tämän ammatin, niin ne kaipaa. Niin ihmiset tekee tekoja monesti sen mukaan, mitä niillä on niin kuin oikeasti tarvetta. Ja ne, jotka valitsee keramiikan, niin niillä on tarvetta juurtua. Eevalle ei kelpaa mikä tahansa savi, vaan hän haluaa tuntea käyttämänsä saven alkuperän. Siksi hän käyttää suomalaista, Somerolta kaivettua savea. No, mä oon opiskellut Kuopiossa ja siellä me käyttiin ainoastaan ulkolaisia teollisesti valmistettuja saveja. Ja mä valmistuin keramiikoksi vuonna 1990 ja 1999 mut kutsuttiin mukaan semmoiseen kansainväliseen keramiikkasymposiumiin, joka järjestettiin Somerolla Kultelan tiilitehtaalla. Ja mä eka kertaa kokeilin suomalaista savea ja mä olin ihastuin siihen ihan ja mietin, että minkä takia mä en ole koskaan käyttänyt sitä. Siihen aikaan pidettiin vähän niin kuin sellaisia itse-taiteilijoiden materiaalina, että Suomi on puukansaa, niin meille savi on, ei arvostettu omaa savea. Keramiikkataiteilijan työssä läsnäolon taito on tärkeää. Mikä on Eevan paras konsti läsnäolon harjoittamiseksi? No, mun mielestä ihan vaan, että keskittyy omaan hengitykseen. Se on yllättävän, ja pitää olla armollinen itsellensä. Että mullakin aina, jos mä mietiskelen ajatukset karkaa, niin sitten jos lähtee niin kuin siitä, että miksi mä taas niin kuin ajatukset karkaa, niin pitää olla, että ahaa, Eeva, sä ajattelet sitä, että laskepa vähän omaa hengitystä. Ja sitten toinen on se, että tuntee omaa kehoa, tuntee miten istuu tuolilla ja tuntee miten jalat on maassa ja sitten se on musta aivan ihanaa. Mä koen, että kun mä vaan istun näin, niin mä osan tätä kaikkea. Musta se on mun mielestä kaikista kauneinta elämässä, että näin. Mä oon sanonut, että mä nuorena asuin monessa eri maassa ja tein eri paikassa töissä ja sitten mä yhtäkkiä löysinkin, että se koti on ollut koko ajan matkalla ja se olikin täällä mun omassa sydämessä. Tehdään yhdessä pieni läsnäoloharjoitus. Aloitetaan laittamalla käsi oman sydämen päälle. Kauhean tärkeää, että on kiitollinen omalle elämällensä ja on kiitollinen tälle keholle, joka on jaksanut kantaa. Ja siinä on ollut omia kramppeja ja muita. Ja sitten vaan hengittelee syvään ja mä pidän silmät, täällä saa pitää vaikka silmät auki, jos haluaa, koska tärkeintä on se, ettei ala niin kuin ahdistaa ja näin. Mä aina hengitän sydämeen, sä voit hengittää rakkautta sydämeen ja
sä voit hengittää rakkautta ulos. Ja sitten vaan tuntee oma keho ja on silmät kiinni ja jos ajatukset karkaa, niin sitten sanoo vaan, että kiitos. Nämä on ihan tunnettuja asioita, palataan takaisin siihen hengitykseen. Hengitä rauhallinen, syvä sisäänhengitys ja uloshengitys. Kiitos. Eikä mietiskelyä ei tarvitse tehdä 5 tuntia kerralla. Että sitä voi mietiskellä, kun ottaa hissiä tai on raitiovaunuissa. Et mä huomaan aina, jos joku asia ei mene niin kuin mä haluan, niin sitten mä saan, hyvä mahdollisuus olla hetken läsnä. Näyttää ihan taikuudelta. Alussa oli vain pieni savikikkare, ja nyt se muuttuukin orkidearuukuksi. Eevan käsissä dreijaus näyttää helpolta, mutta sitä se ei taida olla. Mutta omasta kokemuksesta mä voin sanoa, että kun mä aloitin dreijaamisen, niin viikon jälkeen niin mä halusin vaihtaa linjaa. Mutta kyllä se sitten tulee sieltä. Siinä pitää olla läsnä. Ja oikeastaan niin kuin se on sama tämä no lotus, niin se on oikeastaan siitä, että sitten kun oppii olemaan läsnä, niin siitä tulee se hyvä olo ihmiselle. Läsnä itsessään, näin. Jos savea treijatessa läsnäolo herpaantuu, voi seurauksena olla pieleen mennyt astia. Läsnäolon lisäksi savenvalajan työssä tarvitaan kurinalaisuutta ja hyvää lihasmuistia. Mä tykkään treijata yksin. Että jos täällä on ihmisiä paikalla, niin mulle tulee vähän mitä sattuu. Ja jos tulee asiakkaita, niin kyllä mä yleensä lopetan sen tekemisen siksi aikaa, tai sitten mä joudun heittämään ne esineet menemään.
Orkidearuukut näyttävät nyt valmiilta, mutta niiden pitää vielä kuivua pari viikkoa ja vasta sitten ne poltetaan uunissa. Tämä työ todella vaatii kärsivällisyyttä. No nyt on uuni valmis. Ja kaikki on muuttuneet oransseiksi. Käytössä nämä sitten muuttuu vielä tummanpunaiseksi. No poltto on mennyt ihan hyvin. Että kyllä mä alan vähitellen tuntemaan tätä suomalaista savea. Että aluksi oli paljon halkeamia ja muita, mutta meni useampi vuosi, että mä osasin tätä käyttää, kun mä olen käyttänyt teollisia savia. Mutta Arvo Kankare, Kultelan savesta ja edesmennyt Arvo Kankare, tiilitehteilijä, niin hän opetti mulle tämän saven käytön. Tarvitsee vähän enemmän kärsivällisyyttä. Mä aina kutsun tämän hitaaksi muotoiluksi. Ennen vanhaan keramiikkapajat oli kylmiä talvisin, niin sitten musta tuntui, että ne pystyi hyvin ne esineet iästyä siellä ja sen takia ne ei halkenut niin paljon, koska monet ei halua käyttää tätä savea, kun se halkee niin helposti. Työssään Eeva ei pyri suuriin tuotantomääriin eikä halpoihin hintoihin. Mä yritän joka vuosi vähentää, että mulla on ei ainakaan yli 1000. Et koska me eletään ihan ylituotantomaailmassa, niin mä mieluummin teen arvokasta ja vähän. Mulla on aika hyvä fiilis. Elämä on paljon parempaa, mitä se on ollut. Et mä oon kyllä paljon mieluummin onnellinen vanhus kuin onnellinen teini. Että mulle sopii tää. Tämä on parasta aikaa ja nyt mä tunnen itteni fyysisesti voimakkaaksi ja sitä, että nyt mä teen sitä, mitä mä oon aina halunnut tehdä. Ja monesti täällä tulee ihmisiä, jotka sanoo, että ne unelmoi, että niistä tulisi keramikkoja. Mä sanon, että jos ei viihdy siellä, missä on nyt, niin ei kyllä viihdy siinä uudessakaan töissä. Että mä lähden siitä, että se on täältä se viihtyminen tulee omasta sisuksesta.